Blue Yeti X on erittäin suositun Blue Yetin seuraaja, joka jatkaa edeltäjänsä viitoittamalla tiellä. Alkuperäisen Blue Yetin kanssa minun suhde on ollut hyvin tapahtuma- ja muistirikas. Se esimerkiksi muutti minun äänenlaadun tästä. Eli tämän viikon alussa meikäläinen tilasi verkkokauppa.comista tällaisen mukavan paketin, joka sisältä löytyy niin uusi näytönohjaan, niin kuin näkyy itse asiassa tällä hetkellä tuolla kuvassakin. Tähän. No niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutujen ääressä. Mä saan tuossa muutama päivä sitten postissa semmoisen pienen paketin, jonka sisällä oli uudet kuulokkeet. Merkittävä äänenlaatuero, eikö niin? Nyt on kuitenkin aika heittää hyvästit vanhalle Blue Yetille, joka on tämän uuden Blue Yeti X:n telineessä kiinni, sen takia väriero. Ja joo, mulla on jonkinlainen tietyn tasoinen tarve päästä personifioimaan erilaisia objekteja, kuten esimerkiksi vaikka mikrofoneja tai vanhoja näytönohjaimia. Mulla oli mun vanha näytönohjaan GTS-780 mukana mulla tänne muuttoon saakka. Mutta sitten tyttöystävä lopultakin suostutteli minut hankkiutumaan siitä eroon, ja nyt se on jossain serijätteenä tai missä liian kierrätettynä. Mutta ei mennä sen pidemmälle siihen, jatketaan videon pointtiin. Tämä video on tehty yhteistyössä Bluen kanssa, eli he lähetti mulle tämän Blue Yeti X-mikrofonin testattavaksi, ja tämän testin jälkeen se jää minulle. Luonnollisesti kaikki mun mielipiteet on ihan täysin mun omia mielipiteitä, eikä siihen vaikuta se, että minä olen saanut tämän testituotteen ilmaiseksi. Yeti X on suunnattu edeltäjänsä tapaan erityisesti striimaajille, podcasteihin sekä sisällön tuottajille. Tämän huomaa parhaiten mikrofonin ominaisuuksista. Tärkeimpänä uutena ominaisuutena on integraatio Logitech G-Hub-ohjelman kanssa, jonka ansiosta mikrofonin äänen laatua voi parantaa lennosta. Tästä puhutaan siis vielä tarkemmin myöhemmin tällä videolla. Yeti X sisältää nelikapselisen kondensaattorin, jonka ansiosta sen suunta kuviota voi vaihtaa lennosta. Suuntakuvioita on 4 kappaletta. Stereo, kardioidi, omni ja bidirectional. Näistä erityisesti kardioidi on suositeltava käytettäväksi esimerkiksi pelaamisen, striimaamisen tai podcastien tai videoiden tekemisen yhteydessä, koska se tarjoaa parhaan äänenlaadun justien käyttöön. Eli näiden suuntakuvioiden erot on nimenomaan se, että esimerkiksi mistä suunnasta mikrofoni ottaa ääntä. Tämä mikrofoni voi siis ottaa ääntä esimerkiksi joka puolelta sitä mikrofonia, se voi ottaa stereomoodissa ääntä. Kardioidi on siis semmoinen, mikä ottaa ääntä sitten ainoastaan edestäpäin ja hieman sivuilta, mutta takapäin se ei juurikaan ota ääntä. Eli se on hyvä semmoiseen niin kuin läheltä äänitettävään tilanteeseen, esimerkiksi kuten tämä. Tämä mikrofoni on siis edeltäjänsä tapaan USB-llä liitettävissä tietokoneeseen, eli käytännössä sen käyttöön ottaminen on niinkin helppoa, että pistetään vain USB-tietokoneeseen kiinni ja ruvetaan käyttämään. Toki, jos haluaa käyttää tätä Logitechin G-Hubia ja sen kautta saatavia lisäetuja, niin sitten pitää vähän säätää asentamalla se ohjelma, mutta senkin käyttäminen sen itse ohjelman on hyvin helppoa. Mikrofonin mukana tulee 2 metrin johto tietokoneeseen liittämistä varten. Hintaa Blue Yeti X:llä on Suomessa tällä hetkellä noin 189€, ja halvimmin tätä mikrofonia myyvän liikkeen löydät tämän videon tiedoista löytyvästä linkistä. Ulkonäkö tällä mikrofonilla on minun mielestä erittäin tyylikäs, ja se on ehdoton parannus vanhempaan, eli tämä on matta musta, tämä ritiläkkö on myöskin musta, sitten tässä on tämmöistä pientä metalliympyrää ympärillä, ja loppujen lopuksi se tekee tästä mikrofonista erittäin tyylikkään, ainakin minun mielestä. Mikrofonin etupuolella on Bluen logon lisäksi yksittäinen nappula, joka on siis tämmöinen hieno nappula, jolla voi säätää 3 eri asiaa yhtä aikaa. Tosin suurimmalle osalle, käytännössä puhutaan jostain 99%, niin ei tarvitse kuin yhtä näistä asetuksista, eli mikrofonin gain. Lisäksi tämän säätönupin ympärillä on semmoinen niin kuin LED-ympärys, jonka ansiosta sä pystyt näkemään reaaliajassa, miten kovasti sä puhut siihen mikrofoniin. Eli se näyttää esimerkiksi sen, että jos sä klippaat, eli se ääni on liian kova, jolloin se kuulostaa hyvin pahalta, tai jos se on liian hiljaisella, ja sillä tavalla saa semmoisen niin kuin hyvän balanssin siihen. Säätönappi myös toimii mikrofonin mutetusnäppäimenä, eli sitä kevyesti painamalla mikrofoni menee mutelle, ja toisen kerran painamalla tietenkin tulee taas sitten käyttöön. Mikrofonin takapuolella on myös yksittäinen säätönappi, ja sillä pystyy säätämään sitä suuntakuviota 4 eri vaihtoehdosta. Kaikkia näitä mikrofonin napeilla säädettäviä asioita pystyy säätämään myös Logitech G-Hub-ohjelmassa, eli välttämättä sinun ei tarvii koskea edes mikrofonin lainkaan tai ainoastaan mutenäppäimen muodossa. Puhtaan äänenlaadun puolesta Yeti X ei ole mitenkään hirveän suuri parannus Blue Yetiin, jos puhutaan ihan puhtaasta äänenlaadusta. Puhdas äänenlaatu on siis toki parantunut hieman, mutta tämä ei ole se pointti, minkä takia tätä mikrofonia kannattaisi ostaa, koska suurin piirtein saman äänenlaadun saa halvemmalla 140€ Blue Yetin muodossa. Edelleenkin se on erittäin hyvä mikrofoni, vaikka sillä alkaa ollakin siis jo ikää. Mistä kuitenkin kannattaa maksaa on Blue Yeti X:n integraatio tämän Logitech G-Hub-ohjelman kanssa. Tällä ohjelmalla voi siis tehdä lennosta mikrofonin säätöjä, jotka normaalisti tehtäisiin esimerkiksi videon kuvaamisen tapauksessa sitten jälkikäteen, kun sä oot kuvannut sen videon.
Nyt ne voi tehdä suoraan livenä tällä ohjelmalla ja se säästää hyvin paljon aikaa esimerkiksi justiinsa sisällön tuottamisessa tai mahdollisesti jopa striimaamisessa. Eli näillä säädöillä tämä mikrofoni kuulostaa erinomaiselta jo ihan suoraan paketista otettuna, eli erikseen ei tarvitse hirveitä säätöjä ruveta itsekseen tekemään. Ja tämä siis pätee myös striimaamiseen, eli ei tarvitse ladata mitään edellisiä ohjelmia, kuten esimerkiksi VoiceMeeteri, säätää sen eri asetuksia, opetella käyttämään sitä, koska ainakin minun mielestä tämä Logitechin G-Hub on huomattavasti helppokäyttöisempi ohjelma. Tässä ohjelmassa on myös lisäksi omia esiasetuksia, eli sieltä voi valita, minkä haluaa ottaa käyttöön, eli välttämättä ei tarvitse ruveta itse säätämään omaa äänelle sopivaa profiilia. Ja minä mainin äsken VoiceMeeterin ja minä tiedän, että siellä monet ihmiset tällä hetkellä saattaa kirjoittaa kommenttia, että se on ihan täysin ilmainen, miksi et käyttää sitä, koska sen saa minkä tahansa mikrofonin kiinni. Niin yksinkertaisestihan tässä näin tulee mieleen mulla ainakin ensimmäisenä se, että jos olet mikrofonia ostamassa ja sulla on budjetti on siinä noin 140 euroa ja 200 euron väliltä, niin ainakin minun mielestä, jos on ostamassa mikrofoni, joka kestää hyvin hyvin monta vuotta, niin on vörtti sijoittaa se ekstra raha, jos sä säästät sillä aikaa ja vaivaa, mitä sä joudut itse siihen käyttämään. G-Hub-ohjelmassa siis pystyy säätämään tätä mikrofonin ääntä paljon ja se parantaa äänenlaatua. Ja tietenkin monilla on varmasti tässä vaiheessa se kysymys, että miksi et ole vielä näyttänyt sitä, miltä se ääni kuulostaa. Tai kuulostanut sitä, miltä se ääni kuulostaa itse asiassa, jos tarkkoja ollaan. Mutta sen takia nyt seuraavaksi kuuletikin äänieron kaksi klippiä peräkkäin. Toinen on ääni säätöominaisuuksien kanssa ja toinen ilman näitä säätöominaisuuksia. Kuunnelkaahan tästä. Mikrofoni on sähköakustinen muunnin, joka muuntaa äänivärähtelyn vastaavaksi sähköiseksi värähtelyksi. Mikrofoni on sähköakustinen muunnin, joka muuntaa äänivärähtelyn vastaavaksi sähköiseksi värähtelyksi. Minun mielestä ainakin tuo ääni kuulostaa G-Hubin kanssa huomattavasti paremmalta, mutta tästä voidaan tietenkin olla montaa mieltä, eli jotkut tykkää mieluummin vähän neutraalimmasta äänestä. Huonoja puolia tällä mikrofonilla on siis vain vähän. Tässä mikrofonissa ei ole sisäänrakennettua popfilteriä, eli jos sä puhut siihen tälleen lähekkäin, niin sä tarvii popfilterin väliin, jotta kaikki pienet puuskahdukset sun muut ei kuulu siihen mikrofoniin pahalta. Samaten shockmountti voi olla myöskin tarpeellinen, eli shockmountti on semmoinen juttu, joka pitää sen mikrofonin kumilankojen varassa, jotta kaikenlaiset värähdykset ja tärähdykset pöydästä ei kuulu siihen mikrofoniin. Esimerkiksi tässä on Blue Radius 3, tämä shockmountti, ja se on itse asiassa yksi miinus tälle mikrofonille, eli tämä mikrofoni on niin paksu, että suurin osa tai melkein kaikki näistä erilaisista muiden valmistajien shockmountteista ei käy tähän mikrofoniin, joten joudutte ostamaan tämän Blue Radiuksen, joka maksaa hyvin paljon, Suomessa noin 70 euroa. Sitten kanssa me törmäsin ainakin yhden kerran Logitechin G-Hub-ohjelman kanssa siihen, että tämä mikrofoni ei tunnistunut, ja vaikka kuinka otin sitä mikrofonia kiinni ja laitoin takaisin paikalleen ja asetuksia säädin ja näin, niin ei korjaantunut, ja ongelma korjaantui vasta sitten, kun me asensin uudestaan Logitechin G-Hub-ohjelman. Eli siinä on vielä olemassa jonkinlaisia tietynlaisia ongelmia. Fakta kuitenkin on, että esimerkiksi minä sisällöntuottajana hyödyn tästä mikrofonista erittäin paljon, kuten minä uskon, että monet muutkin sisällöntuottajat tai striimaajat tulee hyötymään tästä mikrofonista. Tähän ei ole siis mikään uusi tuote varsinaisesti, mutta kuitenkin. Aiemmin tällainen äänieditointivaihe on kestänyt mulla noin vartista puoleen tuntiin, ja nyt käytännössä mikrofonia vaihtamalla tämä vaihe on saatu kokonaan eliminoitua. Mutta miten on sitten Pertti peruskäyttäjän laita? Hyötyykö Pertti peruskäyttäjä tällaista mikrofonista, kun markkinoilla on huomattavasti edullisempiakin mikrofoneja? Minun vastaus siihen on, että totta kai se riippuu budjetista, mutta hyötyy. Tai ainakin Pertti peruskäyttäjän kaverit hyötyy, kun ei kuulosta siltä, että Pertti on päättänyt kesken pelisession lähteä etelälomalle lentokoneella. Tosiasiassa minä näkisin kuitenkin tämän mikrofonin nimenomaan puoliammattilais- ja ammattilaismikrofonina, eli jokaiselle tämä ei ole todellakaan ole se tuote, mikä kannattaa ostaa ensimmäisenä. Henkilökohtaisesti siis en ostaisi tätä mikrofonia pelkästään perus Discordin höpöttelyjä varten kuitenkaan, mutta jos sun käyttötarpeet on yhtään sen enempää, niin tämä on oikein hyvä valinta mikrofoniksi, ja minä uskaltaisin väittää jopa, että tämä on paras mikrofoni alle 200 eurolla. Jos tätä mikrofonia verrataan sen suurimpiin kilpailijoihin, eli Blue Yetiin, sitten on Roden NT-USB ja Audio-Technican AT2020+USB, niin minun mielestä Yeti voittaa tämän vertailun ehdottomasti. Tämä mikrofoni siis tarjoaa parhaan äänenlaadun, parhaan käyttökokemuksen ja parhaan muuntautumiskyvyn eri käyttötarkoituksiin näiden eri suuntakuvioiden ansiosta. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti tykkäsitte. Laittakaa ihmeessä kommentteihin, jos teillä on jotakin kysymyksiä. Minä siellä yritän vastailla totta kai luonnollisesti normaaliin tapaan mahdollisimman monelle. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!